Mä oon hoidunut hommat vähän niin kuin spontaanisti ja puhunut mitään sylkisuuhun tuo. Tältä erää kun mulle langetettiin aamulla, että tämä osa aloittaa tämän leffan esittely. Kyllä mä sitten istahdi alas ja tuumailin hetken aikaa, että pitäisikö tässä niin kuin oikeasti sanoa jotain järkeä. Se on mulle vaikeeta, mutta koettakaa kestää. Eli näin tää menee. Sano savuoksi! Eli tämä elokuva, jonka tulette näkemään, on tekijöidensä näköinen. Eli Nightwish on tätä nykyään. Ei jopa välillä kollektiivinen joukkomieli ja tahtotila. Ja lapsenomaisesti se murtaa todellisuutta omilla visioillaan ja jonkinlaisilla roolileikelläänkin. Ja oikeastaan me olemmekin lapsia. Me leikitään noilla synkkeillä fantasioilla. Joskus niissä saattaa olla hopeereunus. Ja ihan samalla lailla kuin lapsilta, meiltä saattaa joskus tulla odottamattomia tai niin kuin kiteytyksiä todellisuudesta. Tai jopa niinkin kummallista asiasta kuin viisaudesta, ainakin niin on joku väittänyt. Minä en väitä, te saatte päättää. Ja nyt sitten ensimmäistä kertaa meillä on ollut mahdollisuus maalata tuota sielunmaisemaa todella isolle kankaalle. Ja tietysti eniten sekä suurimpia siveltimiä siellä on heiluttaneet Tuomas Holopainen. Ja tässä vieressä elämänsä järkyttävimpiä hetkiä kokeva Stove Harri. Oota. Siis, oota. Onko sinä vielä? On, mulla on vielä. Eli, kato, kun mä en ole sanonut kiitos. Eikö se kuulua sinulle? Joo. Eli toisin sanoen, voisin kiitellä väkeä, vaikka niin kuin, miten paljon tahansa on tuottajia, maskeeraja ja tyyppejä, jotka on pokannut meille ja kameramiehen, whatever, loputtomia. Mutta oikeastaan kyllä mä kiitänkin, koska tämä elokuva on vaatinut järjettömän määrän työtä, kovaa työtä ja uskoo sen valmistumisen. Mutta silti kuitenkin isoin kiitos tulee jälleen kerran yleensä teille kaikille täällä. Koska te olette uskoneet ja odottaneet taas jälleen kerran näiden maalaispoikien yltiöpäisiin unelmiin ja tavoitteisiin kerta toisensa jälkeen. Eli toisin sanoen ihan täysin vilpittömästi toivot, että teillä oli keikan aikana mukavaa. Nyt me toivon, että tämä ilta jatkuu vielä. Mä yritin pitää tämän aika lyhyenä. Teit on hirveän paljon. Mä en ole ikinä ollut näin ison yleisön edessä. Antakaa mä nautin tästä hetkeä. Kiitos, toi oli ihanaa. Mä kuulin ton. Tää varmaan yleisesti ottaen ei kuulu hirveen monelle, mutta mä voisin laittaa tänään melkein lottokuponkin vetämään ihan vaan sen takia, että mulla on tällä viikolla... Laitan! Mulla on tällä viikolla syntynyt aivan ihana lapsi, se ei ole tämä elokuva. Poikavalvo odottelee tuolla sairaalassa. Mä voin lähteä terveisiin mun vaimolle ja mun pojalle. Mutta sitten itse asiaan, valitettavasti herra Holopainen oli toinen pensselin heiluttaja. ei ole tänään, tai on tänään ollut paikalla, mutta
Ne, jotka tuntee kyseisen herran, tietää, että hän on jopa ujompi kuin minä olen, joten on joko jossain... Arvaa, miksi mä oon täällä sen takia. Okei. Pidetään tämä siis lyhyenä. Pidemmittä puheitta mä haluan kiittää muutamaa tahoa. Tämä on hirveän tärkeä juttu, koska sen lisäksi, että Tuomasen minä aloitettiin 4,5 vuotta tämän elokuvan suunnittelu, niin lähti ihan Tuomaksen ideoista, 13 musiikkivideosta, ja siitä paisu jotain aivan muuta. Mutta ilman tiettyjä tahoja tätä elokuvaa ei missään nimessä olisi olemassa. Nightwish ensimmäisenä. Sen jälkeen syy, että te olette täällä tänään kaikki, niin ansio siitä menee Solar Filmsille. Ja hetki. Ja ennen kaikkea herroille Markus Selin ja Jukka Helle, jotka on aivan uskomattoman tuotannon tehneet. Kiitos. Ja jos hetkeksi vaihdan englanniksi, koska meillä on täällä ulkomaalaisia vieraita. Can I please ask Marianne, Ilkka, Matthew, Mikki, whoever were part of the crew, even the producers somewhere, to stand up for a second. Where are you guys? Eli kiitos näille ihmisille ja ennen kaikkea, niin kuin Mark sanoi, kiitos teille, koska te olette tehneet tämän elokuvan, ei pelkästään meidän pieni ryhmä, vaan te. Joten nauttikaa, mutta muistakaa käydä katsomassa, jos haluatte kokea ennennäkemättömän soundin. Teitä on täällä sentään vaan 10 000 tänään, niin joo, ihan oikeesti. Muistakaa käydä elokuvateatterissa myös katsomassa, koska tänään te koette, ette koe 7.1 soundia tai 5.1 soundia, joten nauttikaa siitä, mitä meillä tänään on. Olkaa hyvät. Imagine.